Vielä ne kehtaa väittää, että kaikki on ok. Vielä ne kehtaa väittää, että homma on hoijous. Vielä ne kehtaa huutaa, että yes, yes, yes. Tervetuloa lapset pahoinvointivaltioon. Tässä hyvinvointivaltiossa, jossa voin pahoin peittarille häkkiä, että semmoista meininkiä ei seiniä koristella, ei niille maalata vaan piruja. Pahinta ois, jos ei voisko seurata sivusta. Isken taas paperille vihani, päästelen angstiini ulos, niin ehkä saavutan ainakin oman rauhan. Niitä gangsta paskako pauhaa, niin toivon rippeet herää ello. Kun virka valtava vaikuttaa pyrkivän levittämään peleko. Kuka enää ottaa seleko? Tervetuloa poliisivaltio, jossa joka vuosi tosi moni tarttuu haulikkoon. Ja pippuhan se päätyy omaan suuhun, aivot levahtaa seinälle, ole hyvä siinä luutu. Videovalvontaa, henkilöpalvonta, kopioita sun verkkokalvoista vanhoihin vaivoihin uusia vaiheita. Selvitä päätäsi sekavilla aineilla, elämäntapa ylimääräinen kuositus. Varoituskolmio onkin suositus, joku kuoli just. Seuraava jonossa vaivoihin lääkettä kun vanhaa kolottaa. Siniset, punaiset miehet tappelee, kumpi pääsee tukesi, katkaise jatkaa sen mitä muut laitto alkuun. 4 vuoden välein pystyn nollaamaan vastuu, tölökato ja pahoinalo voidaan. Jengi tuhlaa rahoja, miljoona koiraa, sai jauha vastuuta, kiva paskaa, mut hankkii mopsille timanttia pantaa. Kialika tankkaa, poltettava loppuu, ämmät tahtoo olla choppeiden. Se on väärin, haulikolle hommaa, vaalit tarvii puolueelta munaa eikä korva, te haittaa et kummityt.